Van kunnon tukikohta. Juu, mikään ei voita palavan ruudin tuoksua heti aamusta. Kokiltakin saa kunnon muonat aamutreenin jälkeen. Kaupat täynnä aseenosia ja modeja. Ja meidän kersantin natsat kiiltelee kivasti aamuauringon loisteessa. Mutta silti jokin tästä puuttuu. Ihan kuin tämä paikka tuntuisi vähän niin keskeneräiseltä. Eikö sustakin tunnu, että tämä kersantin arvo olisi jotenkin liian alentava? Että me asettaisiin jotain vähän paljon parempaa. Jaa, kyllähän se kelpaisi. Mutta taitaa olla taidot vähän ruosteessa. Mitä sanot, jos räjätettäis tää paikka ja aloitettais koko seikkailu aivan alusta? No, mikä jottei? Huomio. Tämä saari räjäytetään välittömästi. Koko miehistön helikopteriin. Toistan, koko miehistön helikopteriin. Tämä ei ole harjoitus.